alunperin tehty silleen, mikä minä olen tarkoitus. Tai no, kumpaakin tapaa, mutta varasta lämmittää se sitten. Joo. Tarkat merkinnä jokaisessa rohkeista, mistä minulla kuullaan. Peukku.
kyllä meitä on... Ei. Kun on suuret yksiköt, niin silloin pystyy niitä tekemään ja saa paljon aikaiseksi. Tietysti sellaisia tuotantoja. Ketä lykoajan ihmiset mitäkin kiinnostaa, mutta niin kuin mäkin tässä... Niin, joo, joo. Se sen... Ei, kun varmaan noin. Pieni luomutila. Tästä on jokunen vuosi aikaa. Tää on pellotota eläinäkin. Se on mun vanha. Nyt
kaikki voi vaan tietää. Mä voimaan siihen. Minä kanssa punainen keila. No niin, nyt meni kaikki nuri. Hyvä. Hei, saa tupakki katon väliin. Ja vaan tiukasti.
Joo, kato se kiertyy tolvi. Joo, no me ollaan tässä tuolikalla. Joo, Siis kun ei vielä pysy mukana niiden mallien, kun niitä tulee uusia malleja, mutta tämä on aika monikäyttöinen tämä, mihin mahtuu siis. Se on helppo. Siinä on magneetti, joka sitten on tämä pikkusen pienempi. Niin tähän menee yleensä aika. Siinä ei edes näy ne magneetit. Kun ne on yleensä semmoisia ohuita, niin nämä on semmoisia. Sitten on pakki. Tuossa on nippu esimerkiksi. Ja kun on toi bussilippu, tähän menee sitten se, joka tuo malli, se on tuossa bussilipulle. Kyllähän se oli se paras kirja, jos siihen tulee oikein. Huomasitte, niin siinä on vanhan tukkijatkan niin kuin taitonäytössä niin kuin sitten parhaimmillaan. Että kun katsotte sitten valssin taitoa, niin en ole ketään muuta nähnyt, joka pystyy menemään valssia sillä, että on yhtä aikaa niin kuin piippu hampaissa ja emännän korva samassa suussa. Ajuri hoitaja. Näissä merkeissä ihan hetken kuluttua, kun Ilpo saa sitten laitteensa tuolla lavalla. Kerrotte, että oikein iso kättä nyt Ilpolle, niin pannaan vielä kunnon aplodit. Ilpo saapuu meidän estradion sinulle. Kiitoksia. Taiteilija saapuu valkealla ratsulla päivää munkin puolesta. Näitä tuttuja tyyppejä ja hymyileviä ihmisiä tulee. Sateen kaaren kiinni saan. Ja oman haavemaan. Kahvilassa kuulen heidän puhuvan. Vielä joskus voitan meille miljoonan. Voitais kauaksi matkustaa ja ottaa vähän iisimminkin. Vaikka kaikki on hyvin silti, aina vois ottaa paamun Landriin.
niin, entä jos kaikki olisi toisin? Niin kuin me aina haaveillaan, elämä hehkuisi aurinkoisin. Sateen kaaren kiinni saan ja oman haavemaan.
Siitä Eki ottaa pienet kommentit omistajalta, sillä tämä on jotain sellaista, mitä ei missään muualla. Fenomobiili. No niin, täällä ollaan niin vaikka tuoreella vehkeellä ja sä vedät käsijarrun päälle. Ja isäntänä on tänään, vai mitä, Suomen Veijalaisella. Olavi Veijalainen, tämä oli 1912 vuoden peli ja kerros vähän tämän ajettavuudesta. Tämähän on kun saatti etuvetoja hyvällä ajalla, ettei eikä sun mitään. Missä sun vaan hallintolaitteet? Tässä. Kaikki niin paljon kuin ajan joistikin. Jaha, että jos Valtteri Potaksilla on kaikki peukolon alla, niin ne on kuulla ollut jo 1902. Kumpata yhdysvaiheessa. Aha, mitä, milloin usein, kuinka usein täytyy kumpata? Pelkatankki ja yhdysvaiheessa pitää aina siellä täällä, tämä mittari näyttää, kun paineet kotoa, niin se menot hyvä. Ja 8 hetkoa, minkälainen kulutus suurin piirtein? En ole vähän sanonut. Kaikki menee mitä tankissa. Hyvä Olavi, ei kun hyvää matkaa. Hyvä, kiitos Olavi, ei muuta kuin pitkiä kiivotuksia. Tänään kuulitte on toinen peli, tämä on M.A.J.N.S. Virtasen Tenhon mallia 14. Teemallin Koodi Touringin ja pari sanaa vielä Tenho tässä välissä. Tenho, sä oot aina niin kärehdittävä mies tuossa nahkatakissa ja sit sulla on auto aina viimeisen päin. Tälläkö se hurmaa naisi? Epe, sä sanot, minkälainen on ajaa tähän peli? Anna tuolla häänikorvi näytettä. Ja se sieltä löytyy. Missä löytyy vaihti? Täällä. Tämä vaihti. Monen vaihdetta. Tietääkö se aina, että kumpaa suuntaan osaa painaa? Toivottavasti. Ja puupyörät ei kumpaa. Kumipyörät. On se aika mennyt eteen. Hyvä. Kiitos Tenholla ampularit. Ja tänne vuoden 14. Sieltä Matti Lavikka saapuu Baptisin selvollisilla paikan päälle ja pieni pysähdys tässä. Tänä päivänä ei nyt lopulta sillä tavalla kuin mahdollisesti ei ole tehtiin. Kuskin puolella onko kaikki kunnossa, minkälaisella hevosmäärällä ollaan liikkeellä? Muista kuin lehdolla. Olavilla oli Natissa jo kaikki toiminnat ohjattavissa. Mistä sä vaihtoisit? Tenolla vähän iski toi tyytty tai ysky. Tää on siltaskuulla. Se ei muuta kuin hyvää matkaa he matkia kohtaan. Romatti! Aivan upea kaikkea. Se on ilo nähdä, että tällaisia autoja ylläpidetään. Sieltä saapuu niin sanottu Brigitus Volvo. Tää on legendaarinen peli. Se on vuoden 69 ruotsalaista laatutyötä. Siinä on tyyliä, siinä on imantoa, siinä on vaikka. Kiitoksia, että tulit ja ole hyvä. Ja ratissa Vesa Meriläinen ratissa ja omistaa. Itse sieltä tulee meidän oman kylän poika Matti Huukka, joka pysähtyy siihen ja ikikä ottaa parit kommentit. Eli tämä on Armstrong Sidley, englantilaista laatua ja tyylikkyyttä. Ei muuta kuin hyvää matkaa ja apua tälle upealle. Kiitos Matti.
joutui ennen jäämään sivuun, koska oli ennalta sovittu hääkeikka. Ja sieltä tulee Virtola tämän MG Tuvan Takasen kanssa. Ja tämä on vuodelta, teipä hätäillä, tämä on 52. Ja tämä on vuodelta 64. Englantilaista tyylikkyyttä ja tällaista, voi sanoa, että kompakti rakenne. Ja sellainen, ei nyt ihan kansanauto enää, tämä oli hyvin semmoinen auto, jota moni haluaa. Ja tämä MG niin kuin merkkinä on hyvin semmoinen korkea profiili. Ole hyvä jättää ja oikein mainioita ja luotettavia kilometrejä myöskin tulevaisuudessa. Hienoa, että olet entiseen näin upeeseen kuntoon tänään. Kiitos. Ja sieltä tulee niin sanottu Möykki Volvo. Ja siellä on Kaisto itse ratissa. Tämä Möykki Volvo, niin tämä on vuodelta 65. Mulla itsellä liittyy tähän autoon hyvin semmoisia nostalgisia tunteita. Se oli ensimmäinen auto, jota sain koskaan ajaa 14-vuotiaana jo. Että siitä auto innosti itsellekin löytyy. Kiitos Kaisto ja ei muuta kuin eteenpäin. Ja samassa perheessä on tämäkin auto. Tämä on sellainen auto, joka joskus on rekisteröity kuorma-autoksi, tai silloin kun näin tehtiin, se jouduttiin rekisteröimään kuorma-autoksi, kertoi Kaisto, ja sitten kun lainsäädäntö muuttui, niin siihen avattiin nämä sivuikkunat, eli tuli tavallaan umpiin autolla aikaisemmin. Ehkä tämmöinen pieni yksityiskohta. Siellä katolla on se 20-luvulta oleva kelkka, työntökelkka, joka on ollut mukana evakkohommissa. Eli se on myöskin sisältää hyvin paljon nostalgiaa, mutta myöskin dramatiikkaa. Ja tämä numero 49, mitä sitä kuntopäällikkö Keijo Myllykangas. Tällä kertaa ei ole tuolla Pekun ratissa, vaan on tämän oman Ford Anglia Deluxe Barbari malli 66. Eli tämä on sen juustohöylä Anglian sisarauto, eli tähän on otettu pikkusen lisää tilaa. Mutta nostohan on samanlainen. Erittäin tämmöinen perinteinen englantilainen auto. Ole hyvä. Kiitoksia. No niin, ja mä oon Kunnaksen Matti siellä hiljattain hankinnollaan Mustangilla. Tää on vuodelta 66, vaikka voisi ajatella, että se on suoraan tullut linjalta eilen. Se on aivan oikeassa kunnossa. Ja pikkuisen niitä sellaisia jyreitä ääniä. Hienoa, kyllä hyrnää komeasti. Siellä on pyttyjä pihan riittävästi, muistaakseni V8 jyllää siellä terminalla. Kiitos Matti, ei muuta kuin pitkä kaksi ikään kuin kiertäen ja eteenpäin. Ja tässä 64 vuoden mallin Möykki Volvo, Volvo 54, joka on näitä perusautoja. Erittäin tyylikäs ajaton muotoilu ja hyrrää kuin sinne. Kiitoksia, ole hyvä ja kiitos, että toi mukaan. Tämä auto erikoisesti niin lämmittää meikäläisen sydäntä. Tässä on, en tiedä, oliko tämä 64 malli? 65 mallin kapitääni, ja sen verran voisi tässä kerätä, että minä olen itsekin kapitäänin harrastaja, mulla on 5-6, 5-8 ja 6-2, ja niistä tämä 5-6, 5-8 on jokaisenkin ajokulmassa, valitettavasti en saanut tänne yhtään niistä, mutta tämä on todella, voisiko sanoa, että alkuperäisen oloinen, ei ole ihan turhaa lähettömeitä pikkukouluja paikkaamaan, ja se luo siihen sellaisen kivan fiiliksen ja nostalgian tunteen. Kiitoksia, kun tulitte. Sitten Mersu, tällainen jollain tavalla perus Mersu, ja Jarkko Arhipojuttan mun
kirjanpidon mukaan tämä on Pensa kone V123 vuodelta 85 ja pikkusen on niinku kapseleita tai vanteita on niinku koristeltu, eli se on todella tyyliä. Ei muuta kuin oikein miellyttäviä kilometriä eteenpäin ja kiitos kun tulit paikalle. Ja sama meni hetki. Ja no, siinä on suoraan taksi ajosta tullut 230 E. Ja nyt mulla ei ole tästä sen enempää tietoja, mutta kalusto puhuu itse puolestaan. Se on erittäin tyylikkäässä kunnossa ja tällaista luotettavaa mersulaatua. Ole hyvä ja kiitoksia, että tulit mukaan. No sitten täällä Keijo on jälleen Pekuratista ja heti ottaa pari kommenttia. Tämä on kustannut tässä tämän päivän aikana ihmisiä tuossa kylällä puolen tunnin välein ja teidän mukaan oli aina täys lasti. Eikö se mamma kysy noina Viljeniemessä Männerstään Viljeniemellä vai Eekstään? Männerstään. Tällä oli päässä. Onko tänään ollut pyykilöitä paljon osuutuksilla? Totta kai pääsee ihmisen kokemaan kuusti tuohon kurun kuristiaalta. No, tää on tuolta Paisaneen mobilistien mainiopeli, onko sillä niin vaihtavassa kunnossa? Kyllä joo, että jos on pikkusen tasapistinen luonne, niin tää lokiloa jo. No niin, Akkauri museopussille ei muuta kuin hyvää matkaa. Vilja Niemeen. Kiitos teille. Ja sitten sieltä saapuu henkilöautopuolen viimeisenä tällainen asuntoauto TV, jossa on 86 vuoden mallia oleva tämä asuntokohta rakennettu. Ja tämä on niin täysin integroitu, niin kuin nykyään sanotaan, ja siellä hylkää versus ryhmä siellä alla, joka tämä lukko on pikkuisen kolman vuoden vanhempaa vuosimallia, mutta erittäin hienoa hienolla. Kiittäkää huomiota tuohon perän ylitykseen. Se on aina meikäläinen tuolla olevinaan kanarvaanalle, koska tuo perän ylitys on aina sellainen, joka saattaa tuottaa pikkuisen ongelmia. No niin, ja sieltä Lassi Lehtinen tulee joku voi sanoa, että ranta-auto, mutta tämä on kaikkea muuta kuin ranta-auto. Vaikka tässä on CV:n pohjalle rakennettu tällainen hieno avoauto, niin sieltä löytyy vaikka mitä. Sä voit tuottaa ainakin kysyä Lassilta pari teknistä yksityiskohtaa, että mä... Ja täällä on päreitä matkassa on se kuljettajalle vai autolle. Onko tuota niin, että tuo vaihteisto on oli se ihmisesti hiilihankovaihteisto? Kyllä. Löytyykö vaihteisto ihan tuosta vaan? Onko käynyt tällä autolla automaatti pesissä? Yksi kaveri nimittäin meni täällä, ei tällä, mutta kaksi vuotta ryhmä, kun katto lähti, niin meni vähän tukan päälle. Oikein hyvää matkaa. Antaa 59 mallin kuorma-auto. Nämä ne vanhemmat varttuneimmat hyvin muistetaan, nämä, jotka olivat sellaisia yleiskuljetusautoja. Näillä tuotiin hiekkaa. Näitä käytettiin maitoautoina erikoisesti. Näitä käytettiin kaikessa. Tarkoittiin luottavaa kuljetuskapasiteettia. Tämä on todella upea yksilö. Siinä se on entisöity viimeisen päälle. Varmaan luotettavampi ja parempi kuin aikanaan pakasta tullessaan. Kiitoksia ja hyviä kilometrejä. Ja se on niin, että meidän reikkeillä on Suomen valtatiet rakennettu. Kaksaksellisella kuorma-autolla. Mersuja siis. Kyllä. Tämä pitää paikkaa. No niin. Nyt tämä raktoripuolen kavalkaani alkaa tällä 40-luvun alun Lassilla. Nyt jo vähän tuollaista viikkoa pikkusen keinastelevaa, mutta aivan varmasti ja huikeasti sieltä Jani. Pikkusen saattaa olla klassia tuosta ohjauksestakin, mutta ei haittaa. Se saattaa kivan keinoa kyyni kutsua. Varmasti on kyllä, että täällä vielä on kuljetus tuolla itsenä. Thank you.
Ahturimaan laatutuoteen. Tässä on Mikko Uusituran Volvo-teema vuodelta 1948. Se oli hyvin edistyksellistä muotoilua silloin vuonna 1948. Ja kertaa, että tätä tuon 1940-luvun lähti, joka pyörässä tästä ensimmäisenä, niin ero on lähtuuton tyylin havaita. Ole hyvä. Ja sieltä saksalaista laatutuomista. Tässä on Porschen Superi. Pannuhuus juhlistaa tämän ja tämä on vuodesta 60. Tämä on ilmajärjestelmien kokeita ja minä kun olen ollut Lapissa käynyt, niin Lapissa näitä tarvitaan varsinkin, niin tilkosti tuonne Hanninalta näitä Porschen nousteita, jotka tuonne sisälle vietiin. Nimittäin tämä on ilmajärjestelmien, niin ei ole sanottua siitä, että vesi olisi jääntynyt. Ja turhaa maalaisuvaa, siinä on kuitenkin tämmöinen ajanpaku. Lehtisen lasti tästä tämän upeen manninsa kanssa. Tähän liittyy paljon rahaa. Tämä oli tämä Manin 4C-peli ja tämä vuodelta 63. Lasti vähän valitsin, että kyskinäkäs on vähän tietä asioita sellainen. Tämä Matti Sörgustan 175 vuoden tästä tarkempia tietoja, mutta tämä kone puhuu Suomessaan. Se on valmiina lähtee vaikka saman tien tuonne videoissa, mutta on todella upeassa yhdessä kunnossa ja ääneen terve. No niin, ja sitten arjesta vielä tulee tämän legendaarisen Boston Lionin kanssa vuodelta 56 taulua. Otetaan arjesta se kolmasi täällä. Ari, täällä on siinopyörä raamiin ja mitä saisit tähän voimalähteen? Vapakka virkkeli. Aha, no, meillä on viimeisellä tuolla tällaisena pöntöön. Tänä keväällä. Ja totta. Lähtikö keväällä aina käyntiin niin kuin kaivossa? Se on selvä, silloin kun olisitte ja näin kuin. Ja tässä Petteri tuli tuonne voimalähteen, että tässä Boostonin supermajori ja se on kyllä jotain aivan muuta kuin mitä se on ollut sieltä linjalta lähteessään, sitä on viritelty ja niin täältä saapuu Saab 3, 7 koittari. Saabi on siinä sen tähden, että siihen on kai vaihdettu vuonna 2016 Saabin kone. Tällainen tieto mulla on, mutta uskon se sitten vaihtanto ja on todella viehettävä kokonaisuus kuskia. Tämä on hieno yksilö. Hienoa, että olette täällä paikalla. Vuodet 1995 peruskoneella on tämä Saabin moottori vaihdettu. No niin, ja Jani on täällä uudelleen liikenteessä. Ja tällä kertaa, josko Jani pysähdyt vielä hetkisin, että otan sanottaa jotain. Eli tämä on John Deerin L2-sylinterinen vuodelta 40. Siinä on tuollaista pelkistettyä muotoilua, joka todella hyvin hilelee silmään. Meillä puhutaan semmoisesta lähteen liikenteen. Ei paljon nykäistä niitä keinoista, niin kuin edellinen sun ajattelua. Niin, ja sieltä aivan hurjan näköinen yksilö, tarkoitan tuota bussia. Ja tämä Ötlandi mopona on tosi harvinainen. Taista pyöräytettä tämän kautta. Tämä ei kyllä nämä kaverit ei koskaan tiedä, että mihinkä päin he on menossa. Toinen toisaalle ja toinen toisaalle. Kyllä. Pitskahan ne jätkäperinteen kaverit niin näkee, että niillä on niinku... Sana hallussa. Niillä on sana hallussa ja niillä on tää tekniikka hallussa. Ja kaikki hallussa. Joo, sit ei tarvitse suosta käännellä muuta kuin ruveta kulkeen toiseen suuntaan, niin suunta vaihtuu. Hienoa. No niin. Ne on vaikea miehiä nuo, mutta niillä on taista Rostikin, joka on ollut kovasti tuottamassa tätä kavalkaadia omalla tavallaan. Mut kerro vähän tästä mopossa. Merkki, vuosimalli. Paljonko on 500 ja paljonko on heppuja? Merkki on Ötleas, eli Jupiteria tehtiin Saksassa. Ötleas oli Norjassa, valmistus alkoi vuonna 1961. Tämä on vuodelta 1963. Isäni omistava mopo. Ja sitten kun ostin, vaihdoin autokauppoja teinä, siinä tuli kaksi autoa. Ja
annoin isälle sen Anglian ja sain siitä 3500 markkaa ja tämän mopon. Ja sieltä saakka se on ollut. No niin, ja vaihteita on peräti 0 ja 1 ja 2. Riittääkö ne? Kyllä ne riittää. Täällä on ajettu 21680 kilometriä ja toimii kuin puikki. Vie 1,5 litraa satasen. Onko huippunopeus totta, kun on 100 on tässä mittarissa kovin, niin pääseekö tällä niin kovaa? Kerran laskin yhdessä iso salamäestä 60. Siitä otetaan taistolle iso tabloa. Rohkea mies. Kiitos, Aisto. Kiitoksia kaikille kuljettajille. Kiitoksia yleisöille, että jaksoitte tulla tänne seuraamaan tätä. Ja annetaan vielä kaikille näille harrastajille niin iso käsi aplodit. Kiitoksia. Ja kiitoksia Seppo Pihlajamäelle, joka rutinoituneesti ja ansiokkaasti hoiti tämän kavalkaadiesittelyn. Vanha villähti kerhon sielu ja Seppä, monivuotinen puheenjohtaja.